siellä on se Kanadan hanhi, ei oo valkoposti-hanhi. Valkoposti-hanhi on ylhäällä se valkoinen pää. Täällä voi olla myös, mä oon tiennyt, täällä voi olla valkohanhin päitä myös. Täällä... Täällä on niin... Täällä voi olla puita täällä. Eli se on tällainen paikka. Eli olla paljon, täällä on ollut paljon, joskus paljon liikenteitä vaan. Jos menee sivemmälle, kylmenee tämä järvi. Jos menee tänne, tässä on ihanaa lämmin tätä. Ihanaa vettä on tämä. Kanadan hanhi. En eka kestämään näin elämässä Kanadan hanhi. Tämä oli mun eka kestämään näin tämä Kanadan hanhi. Kanadan hanhi. On upea lintu, mä oon havinnut tästä. Mä näen joskus Kanadan hanhin. Mä näen nyt. Naaras ja uudas on siellä. Siinä on pikkuja kaloja. Siinä. Kaloja. Jep. Ihana järvi tämä. Hieno muisto tämä. Kanadan hanhi valtsi soi, kui kaunis se ois tyttöseni. Ja lähes esikosta herran ja ruvut ja voi.